Jatkokertomus. Metsämökki. Grimmin veljesten satu. Kuvat Bettina Stietengrun. Steiner taideseminaari. Lukijana Hannele-Maritta Huida. Osa 1. Köyhä puunhakkaaja asui vaimoineen ja 3 tyttärineen syrjäisen metsän reunassa mökissä. Eräänä aamuna, kun mies oli aikeissa lähteä työhön, hän sanoi vaimolleen: "Anna vanhimman tyttäremme tuoda päivällinen metsään, muuten en ennätä saada työtäni valmiiksi. Ja jottei tyttö eksy," hän jatkoi, "niin otan mukaan pussin hirssiä ja sirottelen jyvät pitkin tietä." Aurinko oli jo noussut korkealle metsän ylle, kun vanhin tytär lähti matkaan, kattilallinen keittoa mukanaan. Mutta varpuset, leivoset, rastaat, peipot ja muut pikkulinnut olivat nokkineet kaikki hirssinjyvät ja tyttö eksyi tieltä. Matka taittui kuitenkin hyvällä onnella, kunnes ilta joutui ja alkoi hämärtää. Pimeän tultua tuuli suhisi puissa, pöllöt huhuilivat aavemaisesti ja tyttö alkoi pelottaa. Silloin tyttö näki kaukana valon tuikkivan puiden lomasta. "Varmaan siellä asuu ihmisiä", hän ajatteli, "jotka antavat minulle yösijan." Ja hän kulki valoa kohti.